vähän valehtelematta tuli mieleen, että kun tuolla takana on tommosia puulatvoja, niin maakotka oli jäätynyt sinne puulatvaan kiinni ja nyt sitten ei erota sieltä millään, ihan valehtelematta. Ja valehtelematta, niin tuolla mettässä oli niin paljon maahisia, että ihan rupesi vituttaa valehtelematta. Ei yksinäisyys ole valehtelematta täällä mikään riesa täällä erämaassa, mutta eipä kyllä tähän aikaan vuodesta laulele muut kuin korpit ja ketut. Valehtelematta.